No kyllähän se oli loukkaantuminen playereissa. No ei. Ei, kyllä se paljon oli hyviä pelejä, mutta semmoinen paras muisto ehkä on Helsingissä HIFK käytiin kaatamassa, niin ne on aina semmoisia muistuvia pelejä, että ne jää hyvin mieleen. Ja kyllä siitä varmaan tuli semmoista parhaat fiilikset silloin. Kun... No, kaikkea muuta kuin loukkaantumisia. Toivotaan, että peli kulkee ja päästään playereihin ja hyvistä asemista sinne ja omalta osalta totta kai, niin ehjä kausi ja maaleja. No, hyvä paikka, että kyllähän Kalpa on tehnyt hyvää työtä nyt niin kuin junnujen eteen ja tässä on monta vuotta tullutkin paljon hyviä nuoria pelaajia. Ja, Kuopio kaupunkina niin aika rento kuitenkin ja Kalpa, niin siellä on hyvää tekemistä, mutta kuitenkin hyviä ihmisiä töissä, niin rentoa se sielläkin on niin kuin sitten vapaa-ajalla. Kyllähän tässä reenataan ihan, että ei tässä hirveitä kesälomia voi pitää, että semmoista punttireeniä ja lenkkiä, että sen verran punttia, että jos jotakin tarttuisi, niin ei ihan lentelisi kuin rätti joka tilanteessa, että omaa toimista reenaamista. Ei mitään, harrastakaa ja reenatkaa ja välillä voi kokeilla muitakin lajeja kuin jääkiekko, että kesällä voi vaikka jalkapalloa potkia omalla ajalla. Että kaikesta on hyötyä, mitä vaan jaksat tehdä.